Toimistomme löytyvät Jyväskylästä, Lahdesta ja Kuopiosta. Lisätietoja ikompassi.fi. Jaettavan sarjan lämminverikoitos 2140 metriä ryhmäajolla poissa numerot 2, 5, 8, 10 ja 11. Auto liikkeellä. Sata metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. 4 Stickman täräyttää keula paikalle. 3 Fireworks S johtavan kantaan. 12 Dazzle etenee toista rataa pitkin. Se pääsi takarivistä mainiosti Stickmanin takaa lävitse. Sen takana toista rataa tulee 9 Eves Vileda. Sisärataa kolmantena 1 RR Dream. Tämän ulkopuolella tulee 6 Who's Your Daddy ja Poppoon perällä 7 Langens Rapid. Takasuoraan mennään Stickmanin Tuukka Variksen tahdissa. 12 Dazzle puolittain ulkopuolella. Avauspuolikassaan mennään aikaan 14.5. Johtavana takana on numero 3 Fireworks S ja Tero Lahtinen kärjen kupeella. 12 Dazzle, Mira Oksakari. Toisessa parissa ulkona 9 Eves Vileda ja Sami Vehviläinen. 10 metriä rakoa numero 1 RR Dream. Vesa Vehviläinen tuntumassaan 6 Who's Your Daddy. Janne Räisänen sitten rakoa numero 7 Langens Rapid ja Petra Katalkin. Insinööritoimisto Kompassi lähdössä tullaan etusuoraan ja tullaan numero 4 Stickman johtaessa. Stickman Tuukka Varis kärki paikalla. 1000 metrin väliaika on 15.0. Reipasta mennään. Stickman johtaa. 3 Fireworks S johtavan takana. Toista rataa 12 Dazzle. Tuntumassa 9 Eves Vileda. Sitten 1 RR Dream ja 6 Who's Your Daddy. Paljon rakoa numero 7 Langens Rapid. 8,5 metriä on matkaa maaliin toisessa Totonelkku-kohteessa, jota johtaa numero 4 Stickman. Stickmanin takana on 3 Fireworks S. Sisärataa kolmantena 9 Eves Vileda. 12 Dazzle on nyt tippunut aivan terävimmästä kärjestä. Tulee nyt sisärataa pitkin 4. Toista rataa lähtee etenemään 6 Who's Your Daddy. Stickmanin tahtiin 3. puolikas ja se mennään aikaan 21.5. Insinööritoimisto Kompassi lähdössä on runsaat 500 metriä matkaa maaliin ja 4 Stickman on vienyt vauhdikkaasti. 3 Fireworks S nostaa johtavana takaa nyt toiselle. 9 Eves Vileda tulee kolmantena, laukkanumerolle 12 Dazzle. 6 Who's Your Daddy 4. RR Dream 5. Langens Rapid 6. Ja Langens Rapid on nousussa, mutta kärki on kaukana. Se on niin kaukana ja siellä menee Stickman kärkipaikalla. Se on johtanut lähdön jokaista metriä. Toiselle kolmannelle nousee 9 Eves Vileda ja pyrkii matsiin. Stickman johtaa. Kakkosena on Fireworks S. Sen ulkopuolella Eves Vileda ja ei Stickman tässä saa vastusta. Kakkossijasta kamppaillaan Fireworks S ja 9 Eves Vileda tasaisessa kakkosväännössä. Voittaja on selvä, se on 4 Stickman. Tuukka Varis. 23.0 viimeinen 500. Numero 12 hylättiin pitkän laukan vuoksi.